Oletteko valmiita vapauttamaan todellisen potentiaalinne ja viemään yrityksenne uusiin korkeuksiin? Tervetuloa Axiokseen, kumppaniinne ammatillisessa kasvussa ja menestyksessä. Nykymaailmassa on tärkeää löytää tasapaino järjen ja tunteiden välillä. Me Axioksessa uskomme molempien puolien vaalimiseen, jotta sinä ja tiimisi voitte kukoistaa. Siksi tarjoamme kattavan valikoiman koulutus- ja konsultointipalveluita, jotka on räätälöity vastaamaan juuri teidän tarpeitanne. Kuvittele mukaansa tempaavia seminaaripäiviä, joissa on käytännönläheistä oppimista, räätälöityjä yrityskoulutuksia, jotka vastaavat juuri teidän haasteisiinne, sekä joustavia verkkokursseja, jotka sopivat kiireiseen aikatauluusi. Olipa kyse sitten työntekijästä, esihenkilöstä tai johtajasta, meillä on tarjottavaa kaikille. Sukelletaanpa joihinkin tarjoamimme teemoihin. Ensinnäkin itsensä johtaminen. Itsensä johtamisen taidon hallitseminen on perusta muiden johtamiselle. Annamme sinulle työkalut ja tekniikat, joilla voit parantaa henkilökohtaista tehokkuuttasi ja sinnikkyyttäsi. Hyvän työntekijän taidot koulutuksessa opitaan metataitoja, taitoja, jotka kuuluvat jokaiselle ihmiselle. Asioiden johtamisen taidot auttaa sinua tehostamaan työntekoa, prosesseja ja lisäämään tuottavuutta. Ihmisjohtamistaitojen koulutuksemme on suunniteltu auttamaan sinua inspiroimaan, motivoimaan ja johtamaan tiimiäsi menestykseen. Strategia on jokaisen menestyvän yrityksen ytimessä. Yritysstrategian ja sen toteuttamisen koulutuksemme varmistaa, että yhtiöllänne on selkeä visio ja etenemissuunnitelma sen saavuttamiseksi. Lisäksi olemme erikoistuneet muutosjohtamiseen, joka auttaa sinua navigoimaan ja omaksumaan muutoksen varmuudella. Mutta se ei ole vielä kaikki. Koulutamme myös myyntiä, markkinointia ja asiakaspalvelua. Opi, kuinka houkutella ja pitää kiinni asiakkaista, edistää myyntiä ja tarjota poikkeuksellista palvelua, joka saa asiakkaat palaamaan. Axiosissa ymmärrämme, että jokainen yritys on ainutlaatuinen. Siksi räätälöimme koulutuksemme vastaamaan juuri teidän erityisiä tarpeitanne ja tavoitteitanne. Olipa kyse sitten koko päivän koulutuksesta, webinaarista tai verkkokurssista, meillä on kaikki tarvitsemasi. Oletko siis valmis ottamaan seuraavan askeleen? Rakennetaan yhdessä kirkkaampi tulevaisuus. Ota meihin yhteyttä jo tänään ja aloitetaan.